Meidän on minä kylässä. Molemmat niin ahdolit kuin tatsomme. Yhdellä on kelvesti vielä. Mulla on onneksi siellä. Milokkina. Too much? Lähme, lähme. Täällä on punainen linkka. Milo. Oli ihan joen mun tänne vihinä. Väikset preilit vaattavat sinne ole, kun mammat on pikkali. Mikäs ne on, Mila? Niin tupli koer, taas on keissi, joo. Oi, tule. Tulin kyllä teillä. Mitä teette? Mennättäisin, joo, mennättäisin. Sinä olet uutisimuli. Tule. Tule itse. Milo, sä olet tupli pois. Sä olet tupli pois. No tule siihen. Tule. Ei jäädä katso meitä. Sä olet niin märky. Musta. Tu olet niin märky musta. Oletko kun märky musta sä olet. Näytyy truk takana. Eikä minä ei tiedäkin. Mullikkat tällä. Oh, siellä on tissit. Näen. Sinä olet kaikki preili. Aika sinä. Sinäkin sä mulla oot sä vaattatut sä. Joo. Kas lähemme näistä myötävä? Lähemme myötävä. Joo, lähemme myötä. Tuo kortot. Mä haluan korta. Me lähemme myötä. No me lähemme myötä. Mutta. Lähemme siitä. Lähemme siitä joo. Teet mun sijantaa. Tuota. Kartat kaalahat. No niin tahaks kallistata teitä. Vaatta kun ilusat nää on. Sä vaatta kun ilusat nää on.
Nad on täpselt nii lähedal, et ma võiks minna ja võtta neist ümbrit kinni, aga ma tean, et siis ta tõuseb püsti ja jookseb ära. Nii. Kõik olete numbrit ju. Kui ilusud. Ilusud olete. Tule siia. No näed. Kõik on nüüd tõusevad püsti. Nunnud. No ma lähen siis koht teie kameda teed, siis ma pean ringiga minema. Okei. No siin on. Teil on beebi. Oi, sul on küll beebi. Sul on ka beebi. No, no palju pärast näeme. Kui ilus. Vaata Miilu kui ilus, vaata Miilu kui ilus, vaata kes on kui ilus ta on.